Okei, tänään tehdään aamupalaksi vähän lettuja. Tervetuloa katsomaan mun video. Tässä videossa mä näytän teille kuinka tehdä proteiinilettuja aamupalaksi. Mä just olin tullut salilta ja rupesin tekemään näitä lettuja. Tää on yli kuukausi sitten kuvattu, niin mä en muista tasan tarkkaan, mutta let's go! Laitetaan täältä joku saavi, mihin me sekoitetaan sitä jauhoa. Täällä on vähän sekalaisesti näissä kaapeissa. Me just muutettiin muutama kuukausi sitten ja ei olla ehditty oikein. Otetaan 80 grammaa lettuvohvelijauhoa. Tää on sika hyvä. Tässä ei oo juurikaan sokeria. Tässä on 7 grammaa sokeria 100 grammassa ja 68 grammaa hiilaria. 14 grammaa prodea. Se on aika hyvät statsit. Sitten laitetaan vähän steviaa, että se on vähän makeampi, koska me halutaan meidän letuista hyvän makuisia. Sitä vaan ei hirveästi, vähän vaan. Muuten saattaa tulla vähän laksatiivisia vaikutuksia. Sitten laitetaan sinne ekstra proteiinin vuoksi pari kananmunaa ja muutama valkuainen sen takia, koska keltuaisissa on rasvaa paljon enemmän kuin valkuaisissa. Ja valkuaisissa ei ole juuri ollenkaan rasvaa. Vaan 2 kokonaista kananmunaa. Niitä valkuaisia laitetaan niitä vaikka 200 grammaa. Katsotaan kuinka monta kananmunaa menee 200 grammaa. 3 kananmunassa on 100 grammaa valkuaisia about. Ainakin näissä isoissa kananmunissa. Niitä on sitten eri kokoisia kananmunia ja kaikkea, niin sen takia jos haluaa olla tosi tarkka proteiinisuhteen, niin kyllä niitä kannattaa mittailla. Kyllä se menee aika lailla 200 grammaa, kun ottaa 6 kananmunaa. No niin, tommonen mörsseri, sekoitetaan se jollain lusikalla, älkää katsoko tänne meidän laatikkoon, tää on aika ruma. Sitten vähän lusikalla sekoitellaan. Tässä tulee nyt vähän semmonen niinku, ei nyt lettu, mutta semmonen pannari, koska tässä on niin paljon tätä kananmunan valkuaista verrattuna tohon niinku jauhoon itsessään. Tähän on melkein enemmän niinku jauhomunakas tai en mä tiedä, katsotaan mitä tästä tulee. Mä joskus tein tosi paljon näitä pannareita, mutta silloin mä käytin niinku proteiinijauhoa. Se oli enemmän semmonen niinku pannari tai letun koostumus. Just sen takia, koska siinä oli niitä jauhoja ja sitten pari valkuaista vaan sen takia, että se pitää sen niinku kasvassa. Kohta rupeaa olemaan parempi. Täällä on vielä vähän tämmösiä paakkuja, niin sekoitellaan. Ehkä se on parempi kuitenkin tällaisen siivillä sekoitella eikä yrittää vaivaisesti tällaisen lusikalla. Ja näyttää hyvältä. No, mä laitan tosta vähän valoa meille. Miksei valot mene päälle? Nyt katsotaan, onko meillä jotain kaakaojauhoa täällä kaapissa. Tässä on niinku peruskaakaojauhoa. Laitetaan sitä tänne. Mä en nyt hirveästi mittaile sitä. Ei se on niin justiinsa silleen, jos sä laitat vähän sitä. Mut jos sä rupeat laittaa hemmetisti, niin sit siellä on kyllä väliä. 1 ruokalusikka vaikka. Kello on muuten nyt 9:30. Mä kävin tossa aamulla salilla. Mä heräsin 5:30. Ja sit mä lähdin 6 kotoa ja menin suoraan salille. Hyvä vetää prode-treenin päälle. Tossa on vähän se kaakao ei sekoittunut niin hyvin. Niin siihen jää tommosia klimppejä, mutta ei se mitään, se voi maistua ihan hyvältä. Sitten tän jälkeen tietenkin, kun se on paistunut, mä lisään siihen peanut butteria ja vähän marjoi, niin sit se on kunnon gourmet. Sillä välin kun me odotellaan noita pannukakun valmistumista, niin mä voin vähän kertoa itsestäni. Mä oon harrastanut salilla käyntiä 10 vuotta about. Mä aloitin 2017, mä olin 21-vuotias silloin, nyt mä oon kohta 30, niin 9 vuotta about oon käynyt aktiivisesti salilla. Mä jossain vaiheessa hurahduin siihen, mä halusin vaan kesäksi sixpackin ja sit mä jäin ihan koukkuun siihen. Jokainen tulos on ollut silleen hitto, mä haluan lisää. Ja on tossa ollut pieniä semmosia, ettei oo niitä otteellisesti treenannut, mutta nyt taas on semmonen hyvä flow päällä tässä salissa. Mä ajattelin nyt jakaa tänne tälle kanavalle vähän mun elämästä. Ja tosi kiva, että jos päädyt tähän videoon ja jaksat katsoa tännekin asti. Laita vaan kanavatilaukseen ja tykkää tästä videosta, niin se merkitsis mulle tosi paljon. Sit vois tehdä näitä videoita jatkoskin. Sit mä voin tehdä kaikkia treenivideoita ja muita elämäntilanne videoita. Mulla on toinen kanava, missä mä teen musiikkia, niin jos on kiinnostaa FL Studiolla tehdä musiikkia, niin laita sekin tilaukseen ja katso tosta noin, paina jostain tästä näin. Kattokaa nyt mikä pannari tai lettu tai mikä onkaan, mut tässä on 40 grammaa prodea, ehkä jopa 50 grammaa prodea, koska tuossa on peanut butteria. Vaikka peanut butter ei ole mikään proteiiniherkku, niin siinä on silti ihan ok määrä prodea.
Peanut butterissa vähän rasvaa, sit tosiaan on ne keltuaiset, josta tulee vähän rasvaa, valkuaiset, mistä tulee proteiinia ja vähän antioksidantteja hyvää terveyttä varten.